Ohjastaa vaihdus numero 1B Ulias ohjastaa Hannu Torvinen paalulla. Ei hevosia ilmoitettu, että ensimmäinen valikko matkaa 40 metrin paalulta. Kolmas lähtö. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään takamatkalta laukkonumerolle 3MP Onni. Palvelta 1B Uljassa Ravaa ja johtaa. Takamatkalta tulee vauhdikkaimmin 5 Lipassi ja 6 Vertti. Seuraavana 4 Rekilammen Sauli ja 2 Xar. Taustalla hakee rytmiään 3 MP Onni. Laukkaa uudestaan. Kärki menee karteessa. Annu Torvisen ohjastama 1B Uljas johtaa. Parikymmentä metriä takaa lähtivät. Seuraavana tulevat 5 Lipassi Heikki Offreen rinnallaan. Derby Sankari 6 Vertti. Verttiä seuraa sen kivikova kilpakumppani 4 Rekilamme Sauli. Viidentenä 2 Xar. Hylätään 3 NP Onni. Jukka Torvinen syynä liiat laukat. Ensimmäistä 500 metriä takasuoralla. Kelloteltiin aikaan 28.0 ja nyt iskee Vertti numeron 1 B Ulias ulkopuolelle. Pyrkii edelle. 5 Lipassi sisällä seuraavana, toisella 4 Rekilammen Sauli. Nyt ilman vetoapua, kun Jani Ruotsalainen kannustaa numeron 6 Vertti kärkipaikalle. 1 B Ulias näin ollen johtavan takana. Toisella 4 Rekilammen Sauli haparoi sisällä 5 Lipassi, mutta pitää raviaskelensa ja vaihtaa samalla Rekilammen Saulin kantaan toiseen ulos, viidentenä 2 Xar. Kierroksen tempo, se on Vertinne nimiin aikaan 28.0. Toista rataa, 4 Rekilammen Sauli. 1 B Ulias johtavan takana ja 5 Lipassi toisessa ulkona, kun viimeinen kierros käyntiin. 2 Xar, sitten noussut kolmanteen ulos. Jälleen taivaltamat kilpailutilanteessa rintarinnan 6 Vertti ja 4 Rekilammen Sauli. Johtava seuraa 1 B Ulias. Toisella toisena 5 Lipassi ja 2 Xar viidentenä. Eli tilanne muuttumaton, kun on 800 metriä matkaa maaliin. Ja takasuoralle viimeisen kerran 6 Vertti. Rinnallaan 4 Rekilammen Sauli ja tempoa tulee lisää. 5 Lipassi kolmantena numerolla 1 B Ulias johtavan takana seuraamisvaikeuksia. Sitten 2 Xar nousee nyt sijalle 4, kun kolmannen puolikkaan tempo on 24,9. Ja kohti päätöspuolikasta. 6 Vertti vastaa. 4 Rekilammen Sauli puolettaisen ulkopuolella. Sitten 5 Lipassi kolmantena. Xar neljäntenä ja B Ulias viidentenä, kun mennään loppukaarteeseen 400 metriä matkaa maaliin. Otetta pitää sisällä 6 Vertti. Toisella haastaa edelleen 4 Rekilammen Sauli. Sisällä toisena 5 Lipassi ja 2 Xar sen ulkopuolella. Ja tämä kaksikko on tavoittanut nyt kärkipariin. 1 B Ulias jäänyt muista on viidentenä. Loppusuoralle kaadutaan sinne johtopaikalla 6 Vertti. Toista rataa 4 Rekilammen Sauli ja kolmannelle kiriin 2 Xar. Sisällä 6 Vertti, toisella 4 Rekilammen Sauli ei saa otetta, hyvin tulee 2 Xar. 6 Vertti, 2 Xar nousee kakkoseksi, Rekilammen Sauli kolmantena, Jani Ruotsalainen ja 6 Vertti. Kaksikymmentäkuusi viimeiset 500 metriä ja 10 minuuttia lähdön 4 esittelyyn.
Lähdön kolme voittajaksi vahvistetaan kuusi Vertti. Jani Suorala, ruotsalainen tuloksella 26-0. Esittäytymään saapuu Kara Norin nimikkolehden voittaja, kuusi Vertti. Ja Lohepo Oy Leppävirralta omistaa Eija Truhponen kasvattaja, Anu Suutari hoitaa, Jani Ruotsalainen ohjastaja sekä valmentaja, Derbyn sankari Vertti, nyt myös Vermon valloittaja. Onnittelut. Joo, onnea Vertti ja Jani Ruotsalainen, komea suoritus. Kiitos. No Jani, säkin oot tommonen kylmänviileä kaveri, mutta aikamoisen hymyn saa Vertti miehen kasvoille. No joo, kyllä. Kyllähän väleen voi olla kivaa joo. No, tää oli myös omalla tavallaan derby-revanssi. Minkälaiset otteet oli tänään Vertillä? Oikein hyvät, että lähti hyvin liikenteeseen ja päästiin hyvin keulaa siinä ja laiskasti meni siinä, mutta siis, niin kuin hyvä hevonen on, että se ei lähde sitä turhaa yrittämään. No toi oli ihan hyvä pointti, nimittäin mitäpä sitä nyt suotta siinä keulapaikalla sitten energiaa viemään. Mutta eikö se ole hyvä piirre hevosessa, että siihen rauhoittuu ja vastailee tarpeen tulle? Oikein hyvä. Ja niin, miten iso merkitys Vertillä on teidän tallille? Totta kai oikein tosi iso, että pääsee ajamaan kunnon lähtöjä ja hevonen suorittaa niissä hyvin, niin on sen, totta kai se on ihan tosi iso merkitys. Mitä sä muuten sanoisit tästä ikäluokasta? Nytkin nähtiin kyllä tosi hieno taistelu. No joo, kyllä. Että tässä on niinku Sauli ja tämä on ollut niinku oripuolella niin oikeat hevoset. Ja sitten tässä on vielä kaksi oikein tosi hyvää tammaa, että mitkä pystyy niinku... Anna vaan Jani mennä. Joo. Se on jännä homma toi skriini. Aika monia jännittää, kun käännetään ympäri ja turvallisuussyistä, niin annetaan vaan Vertti jatkaa matkaa. Suuret onnittelut, Jani Ruotsalainen, Vertti sekä totta kai kaikki hevosen taustavoimat. Tulojärjestys oli 6 Vertti, 2 Xaar, 4 Rekilammen Sauli, 6-2-4. Pienessä lähdössä tuttu tunnistaa kaksi parasta. Voittajan kerroin 2-80, sijakertoimet 2-74 ja 5-81. Kaksen kerroin 23,84. Ja 6 minuuttia esittelyyn lähtöön numero 4. Neljäs lähtöön käynnistää puolestaan Toto 6-5 kierroksen.